kansainväliseen urheilupoliittiseen keskusteluun. Mika Myllylä on täällä Suomessa perännyt avointa vuoropuhelua kipeistä moraalikysymyksistä. Viime syksynä pidetyistä Sydneyn olympialaisista välittyi maailmalle valtaisan positiivinen kuva huippu-urheilun tilasta. Olympiatulen sammuttua on urheilu-uutisointi palannut takaisin karuun arkeen. Huippu-urheilun pimeämpi puoli näkyy yhä useammin otsikoissa. Uutiset silmittömän voiton tavoittelun myötä lisääntyvistä rajuista otteista jalkapallokentillä sekä järjettömästä väkivaltaisuudesta jääkiekkokaukaloissa ovat urheilu-uutisten arkipäivää. Dopingkäryt ovat jatkuvasti otsikoissa. Tällä kaudella 10 jalkapalloilijaa on jäänyt kiinni Nandrolonin käytöstä. Suomalainen urheiluväki sai märän rätin kasvoilleen, kun 6 suomalaishiihtäjää jäi Lahden MM-hiihdoissa kiinni doping-testissä. Lahden MM-hiihtojen jälkeen hiihtäjä Mika Myllylä puki sanoiksi koko huippu-urheilun raadollisuuden. Huippu-urheilusta moraali on ollut kaukana jo vuosikymmeniä, liekö sitä koskaan ollutkaan. Sitä on turha hurskastella kenenkään mistään fair playstä. Ei huippu-urheilussa semmoista sanaa voida tuntea. Niin kauan kuin halutaan olla maailman paras ja taistella kultamitalista. Myllylän sanoille tuli lisää painoarvoa viime torstaina. Mitä kiellettyä aineita on käyttänyt, niin on anaboliset steroidit, testosteroin, sitten erilaisia aineenvaihduntaa kiihdyttäviä aineita ja kasvuhormonia. Olin valmis tekemään kaiken, että pääsin sinne maailman hutulle ja panin koko elämäni peliin tässä pikajuoksun parissa. Ja toivon, että ei kukaan muu urheilija ja ennen kaikkea nuori urheilija joutu samanlaiseen tilanteeseen kuin minä. Kevään tapahtumat nostattavat pintaan kysymyksen, onko suomalainen huippu-urheilu menettänyt uskottavuutensa. Niin uskottavuusongelma tietysti varmasti on. Ja se on ehkä jopa suurempi meidän omassa mielessä kuin mitä se on kansainvälisesti. Nämä viimeaikaiset tapahtumat on kuitenkin itse herättänyt omassa mielessä tämmöistä moraalista painia. Ja on miettinyt koko elämän varrelta ja urheiluuran varrelta omia moraaliajatuksiaan. Ja huippu-urheilu valitettavasti vain on nykypäivän pelisääntöjen puitteissa sellaista, että niitä moraaliarvoja on venytettävä, jos mielii menestyä kansainvälisellä tasolla. Ja näistä asioista nimenomaan meidän tulisi nyt keskustella ja kyllä suomalainen huippu-urheilu on ihan oikea aspekti ruveta sitä asiaa viemään eteenpäin. Suomen liikunta ja urheilu onkin rakentamassa nuorisourheilijoille suunnattavaa fairplay-henkeä edistävää eettistä koulutus- ja kasvatusohjelmaa. Ja tämän työn sisältönä on ensinnäkin urheilun omat säännöt, kilpailusäännöt, pelisäännöt, yleensä tällainen reilu pelikulttuuri. Urheilun arvot, miten nuori kokee urheilun arvot. Mika Myllylä haluaa olla päänavaajana urheilun eettisessä keskustelussa. Saattaa niin kuin olla yleinen mielipidekin semmoinen, että on ihan väärä henkilö puhumaan tästä, mutta mä oon aina itse mielessäni ja sydämessäni uskonut kuitenkin urheilun jalouteen, puhtauteen ja on koko elämäni elänyt huippu-urheilun parissa ja tietysti askel askeleelta lapsuudesta lähtien, mutta mä väittäisin, että mä oon nähnyt sen kentän hyvin läpikotaisin ja se ei todellakaan ole mustavalkoinen, niin kuin annetaan ulospäin ymmärtää. Ja oma halu puhua ja tuoda esille näitä tärkeitä kysymyksiä, joista on vaiettu, niin se on suuri. Ja toivoisin, että tässä nyt pystyy jollakin lailla herättämään tätä keskustelua. Kevään kohokohta, elit loppu.